Tervetuloa toutuvia, että me ollaan täällä Idea Partissa, ajettiin tänne Tampereelle. Ollaan hotellissa yötä ja sitten minä huomenna Säädenniemeen laitteisiin. Mulla on Toupolo mutana ja sitten mulla on se tää täteen oleva Toupolo laite, niin mä mun tuon sitten tuolla noissa laitteissa sitten videoa. Niin mä näette sitten ne laitteet ja nyt mennään Tauppatessa, että tehdään vähän jäätelöä. Täällä vessassa odotetaan, että saadaan hotellihuone. Nyt mennään Tauppatessa sisään. Otin tänne Purteedinni syömään. Otetaan hamburilaiset tästä ja tässä on sitten juotava niin paljon kuin itse haluaa. Ei voi juotava niin paljon kuin haluat ja jäästä ottaa. Mä otetaan vaan limppaa sitten ja otetaan autoa ja sitten ajetaan sinne hotelliin päin. Ja mä teen tunnon siis niinku esittelen hotellin ja sitten testaan sen sännyä. Taitti tehdä niinku haustoolin siitä hotellista, kun ollaan siellä. Mä näytän tohta vähän juotavaa ja sitten ruotun pöydän. Näytän ne ruuat, syön ja sitten sieltä me mennään ajetaan hotelliin päin. Ja mä esittelen sen sitten hotelliin päin. Kyllä mä tulen mennä minun pariin. Tulin tänne hotelliin ja löydettiin vähän näitä hotellissa. Katsoa vähän tuolla Taupunin, mitä tuolla on ja sitten tullaan tänne yössä ja sitten mennään Säätänniemeen. Tuotaan vähän laitteita sitten tällä Toupulolla, mitä mulla on. Mun tämmönen tässä juttu, tää on täten siis Toupulo ja tällä on nyt 17:53. Tää on aika hieno tää hotellihuone. Kyllä, mutta tää on sitten tuolta Taupunilla. Ja tässä on tällä puolella on siis saa tätä lämmintä. Ja mäkin täällä on sillä ensin puolis kylmässä. Puolis kylmässä sytystä. Ja tuo tämmöstä Mä elotin siis puumiin ätsään. Mun piti sanoa hype. Ei taita. Se tuli Linnanmäelle. Mun mennään hypeä. Älkä ätsää.
Tänne piti varata aamupalaa, että ne otettiin 9.15, mutta näin yhdessä aita, mutta jos mä tänään mitä tuvanen, niin hyvää yötä vaan. Taitelee aina aamupalaa mielessä. Hyvää yötä. Hyvää huomenta taitille. Noin tosi hyvin. Se sääntö oli silleen tosi iso ja hyvä ja se peitto oli hyvä ja se tyyny oli hyvä. Muuten oli tosi hyvä tää hotellihuone. Ei ole mitään niitu. Mitä pitäisi niinku parantaa. Suihku tosi hyvä, vessa, lavuhaari, juomalasit oli hyvät, jäätappi, tylmyys, en ole limppaa sinne tylmyys on hyvä ja sitten täytti nää niinku jutut tosi hyviä. Me näyttää aamupalana, mä näytän ehkä tän GoPro mukaan, niin tuolla sitä aamupalan syömistä sitten teille näitä mitä aamupalaa siellä on, niin sitten näytän autolla Sälänniemeen huvittelee niihin laitteisiin, eli boomit, jatsat ja hypet ja taitti noin laitteet. Ei mitään muuta, mennään videon pariin. Nyt ollaan täällä aamupalamatin munatasta, tai munatotteiden patanttia, suoratuttaa sitä betonia ja sitä vähän leikkelettä, niin hinkkua. Joo, ja mä asetan tätä munatottelia. Ihan hyvää. Mitä niin? Hyvä rapeus. On ja... Sitten tää on ja sit vielä tätä suolatuttu. Tää niin. Ja sit hotellissa. Ennen kuin mä lähetän, mitä Alvo sanasi. Eli hotellin sijainti. Kiitin sinne sen eteen mä teen aloitanään tähän hotellissa. Moi! No niin, mä sen aamupalan. Ja sitten on niin semmoista paattoleipaa vaan sinne ja sitten vähän nutellaan päälle. Ja mä täältä saa myös taataata ottaa mutaan. Niin mä teen, mä olen taataata mutaan ja minä hotelliin juomaan taataata. Ja sitten mennään Sätäniemeen ja mä teen sen eteen tuomallaan tuolla huoneessa, että haluan sanoa tästä, että täytti sijainti, että noin taitti, niin mä tehdään sitten tuolla siellä huoneessa.